tässä ne nyt sitten ovat Antti Rinteen kuuluisat 11 kysymystä eduskuntapuolueelle. Ei tullut kuulkaa tästäkään paraatimarssia valtioneuvoston linnaan. Rinne otti heti tänään jo 2 päivää lisäaikaa ja nyt näyttää siltä, että se olisikin vasta keskiviikko 8.5. kun hallitusneuvottelut todenteolla käynnistyvät. Rinteellä on ilmiselvästi muistissa vuosi 2011. Silloin talouden tilannekuva oli se suuri murheenkryyni Säätytalolla. Jyrki Kataisen ja Jutta Urpilaisen hallitus syntyi monien kivuliaiden vaiheiden jälkeen, mutta talouden tilannekuvasta ei oikein saatu yhteisymmärrystä, ei Säätytalolla eikä välttämättä edes koko hallituksen vaalikauden aikaa. Rinteellä on 11 kysymystä ja on tietenkin äärimmäisen mielenkiintoista, mitä niissä on, mutta yhtä lailla mielenkiintoista on myös se, mikä niistä puuttuu. Ehkä hieman yllättäen ensimmäinen kysymys käsittelee ilmastopolitiikkaa. Siinä ei luulisi olevan suuren suuria vaikeuksia, kun muistaa, että perussuomalaisia lukunottamatta aivan joulun alla kaikki eduskuntapuolueet linjasivat yhteisesti ilmastopolitiikasta. Mutta mitä sitten puuttuu? No tästä puuttuu 2 aivan keskeistä asiaa. Puuttuu kysymys verotuksesta ja puuttuu kysymys maahanmuutosta. No miksi puuttuu kysymys verotuksesta? Ehkä juuri siksi, että varsinkin kokoomuksen kannalta Rinne ei halua päästää kokoomusta helpolla. Toisaalta Rinne haluaa ehkä miettiä niin, että se jättää mahdollisuuden kokoomukselle pelata itsensä mukaan hallitusneuvotteluihin. Molempi parempi siis. Entä sitten maahanmuutto? Antti Rinne joutuu keksimään varmasti hyvät selitykset sille, jos perussuomalaiset jätetään kokonaan ulkopuolelle ja maahanmuutto olisi siihen aivan liian yksinkertainen ja helppo ratkaisu. Siis ei kysymystä maahanmuutosta, ei suoraan, mutta ihmisoikeuksista kyllä. Ja samalla tavoin taloudesta, työllisyystavoitteista kysytään ja elinvoimasta, mitä se sitten ikinä tarkoittaa. Tämä jättää paljon vaihtoehtoja. Varsinaisia kysymyksiä Rinteellä on 8, mutta sitten tulee 3 ekstra jokerikysymystä. Yksi niistä käsittelee sosiaaliturvan kokonaisuudistusta, joka alkaa tällä vaalikaudella. Toinen käsittelee sitä, miten surullisen kuuluisaa sosiaali- ja terveysuudistusta, tätä sotea, pitäisi oikein jatkaa. Tässä kuuma vinkki. Mitä jos sosiaalidemokraatit kokoomus keksivätkin, että tarvitaan Manner-Suomeen 5 sote-uudistusta pyörittävää aluetta? Ja vielä kuumempi vinkki, sitten joku keksii, että niiden nimi on Lääni. Ja sitten se viimeinen ekstra kysymys, se on helppo ainakin sosiaalidemokraattiselle eduskuntaryhmälle ja SDP:lle ylipäätäänkin. Siinä nimittäin kysytään, oletteko valmis lähtemään sosiaalidemokraattia vetämään enemmistöhallitukseen. Vaikka, voihan siitäkin tietysti SDP:n sisällä joku äänestyttää, jos vaikka haluaa SDP:n vähemmistöhallituksen. Ei muuta kuin miettimään.